kytkemme nyt projektorin tietokoneeseen VGA-kaapelilla. On olemassa DVI- ja HDMI-kaapeleita, mutta tämä on ehkä yleisin ja samalla vanhin. Projektorin takaosassa on vastaava liitin ja muista sinun ei tarvitse välittää. Kun käynnistät, keltainen valo muuttuu vihreäksi. Kun valo vilkkuu, sinun ei tulisi koskea sähköjohtoon, koska silloin lamppu joka lämpenee tai kylmenee. Kuvan koon säädät zoomilla. Sitä varten on olemassa rengas. Jos kuva ei ole tarkka, vieressä oleva rengas on tarkennusta varten. Jos kuva ei jostain syystä vielä näy, valitse Source-näppäin. Silloin projektori tarkastaa, mitkä laitteet antavat jonkunlaisen kuvasignaalin ja voit valita siitä. Voi olla, ettei tietokoneesi lähetä signaalia ollenkaan. Siinä tapauksessa sinun pitää valita oikea tapa. Jokaisella tietokoneella on eri näppäinvaihtoehtoja. Tässä HP:ssä on Windows ja P. Tässä vaihtoehdossa kuva näkyy ainoastaan projektorilla. Ja tässä ainoastaan läppärillä. Tässä molemmissa näkyy sama kuva. Ja neljännessä vaihtoehdossa on kyse laajennetusta työpöydästä. Tämä on erityisen kätevää, jos haluat pitää joitain tiedostoja näkyvissä vain itsellesi ja yleisö näkee muun. Tämä toiminto ei yleensä ole käytettävissä, jos sinulla on pöytäkone. Ja nyt käynnistämme PowerPointin ja se ymmärtää katsoa, onko koneeseesi kytketty projektori. Silloin sinun ei tarvitse valita näitä vaihtoehtoja. Ja tässä käynnistyy luennoitsijan näkymä automaattisesti. Tässä näkymässä voimme käyttää osoitinta ja yleisö näkee ainoastaan väripilkun. Voimme käyttää kynää, tehostetussia ja poistaa kaikki piirustukset. Suurennuslasilla valitsemme tietyn alueen. Ja kun klikkaamme taas suurennuslasia, näkymä palautuu ennalleen. Jos haluat hypätä toisessa järjestyksessä, voit valita kuvan tätä kautta. Tässä pienessä ruudussa näet seuraavan kuvan. Voit hypätä toisella tavalla, eli numeronäppäimistä valitset jonkun tietyn ja painat Enteriä. Nuolinäppäimillä siirryt eteenpäin ja taaksepäin. Ja tässä toimii myöskin animaatiot, eli näet pienestä ruudusta, mikä on seuraava animaatio.